Nyt lähdetään kattoon sahtimarkkinameininki. Siellä ne alaikäiset näyttää ryyppää. Lisää viinaa tättärää. Hei Seppinen, moi. Moi. Hei se jääkarhu tänään. Juu. Haluatko sä mun korpi? Haluun. Selvä. 6 tonnia väliä. Se on asia harvinaisen selvä. Lähdetäänkö me sinne? Lähdetään vaan. Kiitämäis. Tänään kattoon taittoveitsiä. Tuot mullakin korpi. Joo joo. Onko se semmosen kelmo alla? Ei. Mille? Niin, näyttäkö. Esittelykappaleet sinne antaa sieltä, minkä se on. No vittu, esittelykappaleet on kaikista parhaat. No siis samojahan ne on. Niin on. Tuolla on vaan järjestysmiehenen perkeleestä. Kattokaa nyt mitä meininki. Mennään me tosta keskeltä. Häh? Mennään täällä. Kaikki näkyy. Kaikki meni. Ota perhettä vähän. Tää on hyvä tää kamera. Tuolla on muslimeja. Mennään vähän nopeemmin. Täällä on niin hitaita ihmisiä. Siinä on järjestysmies, vedetään turpa. Siellä se menee. Ai se olikin Sami. Täällä on kaiken näköistä paskaa. Riita päällä. Kuitenkin Jore on niin kännissä, ettei se väisty kuvaamaan, niin mä tehdään tää sen puolesta. Pitäisikö sit mennä juomaan lasillisen sahtia? Sä et saa ilmaiseksi. Saako? Juu. Nehän on aivan kännissä jo kaikki. Huttunenkin meni jo 5 tuoppia ilmaiseksi. Litran tuoppia. Siellä on semmosia litra hienoja. Tuo toi vinkuu tuo toi jätkä. Edetäänkö vähän oikaisupolkua? Ja vittu noilla on suussa. On niin suussa kai mikä painaa vaikutuksessa. Niin. Me saavutaan ostosparatiisi. Täälläkö se on? Tätä mä en vielä nähnyt. Tuohon mahtuu 100 ihmistä. Tuo yhteen henkilö. Entäs? Sieltä saa sahtia meinaa. Missä? Ai tossa vai? Onks toi? Mitä siellä myydä? Mitä siellä myydä? Kaikkein hienoa. Veitse, onks tää joku kummukkukaappa tai jotain? En mä tiedä. Millasen sä ostit? Joo. Mun täällä tuli porukka. Mitä siellä? Kunnon samuraania. Myydäks tuo sormaksi? Selma. Mä kautan saa.
Jaa, siinä on vesihana. Mä katsoin, että siinä on sahtihana. Mitä tuolla on tuolla satana ruskeasteltä? Käydä katsoa. Mikä vitun pampusauva toi? Siellä on aseet. Mun piti ottaa siitä yksi tee. Minkä mä otan sieltä? Mistä? Mistä sun painetta on mänkiä lämpiä? Mistä ensi vuonna kiittää mua, että Tommi? Mitä? Vyö. Tossa noin leijona vyötä. 140 vyö, mikä pystyy katsekemaan. Joutuu vaikka olisi vyö. Lippaita. Mitä nyt? Paljon leijona. No niin, mennä. Paljon lakki. Kaksi yppiä noin vierilakki. Tuo on mitä? Mieto on ihan saavua tosi. Oikee. Niin. Mikä se on? Tuo. Kato mikä muu. Joku mahtivaltikka ehkä. Tai jotta. Mennäänkö? Se laura. Tuo maksaa 8 euroa. Mulkka on saa. Siinä on juoppoja. Nudisteja. Katoja poika on. Kyllä, just ne. Käydäänkö hyvä sakeen juoman? Onks teidän rahaa? Aivan. Käykää uskoa. Tai käyttäkö? Käyttäis te Sivasta? No. Mennään. Täällä tulee vastaan aina astetta homompia ihmisiä. Mä voin tulla. Niin voit, juu. Mäkkiläski. Ebetsuikki. Leipuripoika. Oh. Kaikki tulee YouTube. Joo, kai tää olis tässä.